No niin, nyt lähtee pitkään toivottuja evoluvauksia tulemaan. Ja aloittaa näistä veipinpellistä. Joku sellainen 1800, niin olisi kiva. 800. Pääsis silläkin patlaamaan joskus näitä vesityyppejä vastaan. Mä oon hieman flunssainen taitoräkään tässä, että ääni saattaa kuulostaa oudolta ja muutenkin jo ilta. 1800 Solar, tää tulee ehdottomasti käyttöön. Ehdottomasti. Sitten on tää Nidorina. Tästäkin joku 1600, niin se olisi ihan kiva. Joo, siitä joo. Vileplume ja Nidoking tulee vähän myöhemmin, kun saan nyt niihin kohta kännit. Ne jäi puuttumaan tässä videossa. Tää oli pakko tehdä 1800 Stone Edge. Tää on kans kova Pokemon. Sitten Hunter, koska mä halusin Gengarin. Gengar on niin siisti Pokemon, että tää on pakko tehdä nyt heti. Mulla on varaa nyt, onko tässä nyt lähelle 10 uutta Evolvea tulossa ja tosi moni on parin päässä, niin kuin Vulpix ja no Sans revii yhden kerran vielä munasta. Joo, siinä se on. 1500, tää on kyllä aika kova. Tänään oltiin Helsingissä, niin siellä tuli toi Grimeri. Sitten Grimerissa kävi sellainen bugi, että varmaan 5 tyyppiä ei saanut sitä, kun aina kun se Grimer olisi sun vieressä, niin sun peli jäätyi kokonaan. Varmaan 20 kertaa yritin päästä sinne. Mut sit se jäätyi aina. Niin. Niinpä niin. Tästäkin oli taas tää uusi Pokemon Evolve, nyt alkuu kaikki uudet, että tulee jotain uusia tähänkin. Nyt tällä on hyvät liikkeet, aika huono. Execute. Tästä mulla on joku 1600 veikkauksena lähelle 1500. Se olisi ihan hyvä Pokemon silloin, jos se saa vaikka sen Solar Beamin vielä. Tää on siistin näköinen kyllä. Ei muuta voi sanoa. Anna Solar Beam. Seedpom. No sit vaan kerää uusia kändeitä aina. Ihan surkeat nuo liikkeet. Tottena mitään tee. Matsopi mä evolvaan, vaikka mä tiedän, että jotkut saattaa kommenteissa tulla sanomaan, että kannattaa kerää ne kaikki kändit ja evolvaavat sitten, mutta nyt teen näin, koska mä haluan uusia evolveja vetää tähän näin. Ihan siisti näköinen tää Machoke. Sekin on taas rekisteröity Pokédex. Alaka Samu olisi kiva kans joskus saada, mutta se on tosi vaikea. Mutta on tähän väliin vaikka Clefairy, vaikka mulla se Clefable on, mutta jos tästä tulisi joku 1300 lähelle. Niin se. Niin se tekee. Pitäisi joskus mykistä toi WhatsApp kokonaan, kun ne häiritsee. 1300, no niin, se oli ihan siihen lähellekin just. Monkey. Tästäkin tokasta muodosta tulee ihan siisti. Tätä Evolvemaan kanssa on tullut aika pitkään. Joo. Sellainen kaveri. Joo.
ihan hyvä, ihan hyvä. En olisi näin kova olettanut tästä Pokemonista. Sitten vaikka seuraavaksi. Tää kaveri väitti, että tästä kun kirjoittaa ton nimen, niin sit tulisi Miu, mutta muka nyt se lähtee se uskoisi. Ja vaan kaverin mieliksen heitän ton nimen, niin evolvaukseen. Joo, ihan tavallinen arbokki se näköjään tuli, että ei ollut läheskään aina puhuta totta noissa sivustoissa, että ei kannata aina uskoa niitäkään. Joo, tästä mä en mitään kovaa edes outellut. No, Abra vaan sen takia, kun niitä kändejä ei vaan ikinä saa. Kadabran tässä vaan evolla. Ois varmaan ihan kiva saada jossain vaiheessa se Alakazam. Alakazamilla olisi. Tai se ei ole ikinä mikään hyvä Pokemon, mutta tässä Pokemon Go'ssa, mutta olisi se siisti. Se olisi tosi siisti. Joo. Aika surkea toi Kadabrakin on. No Geodulla kändikin tullut, mutta tääkin on pakko evolvaa. Kun mä en halua Venäjällä, että mä saisin vasta Golemiin ottaa. Joo, se tuli iso lihapulla. Tänään nähtiin Sightings iso lihapulla, mutta se oli just kun katsoin yhdellä sovelluksella, niin se oli siinä samalla tiellä, mistä me mentiin, mutta mentiin liian kovaa, niin ei sitten tullut siihen. Sitten vielä viimeinen uusi Evol tästä menemään. Näin. Nyt tässä Evolve-aikalla mennään päälle 1 miljoona, että kokonais experience pointin ja silleen. Ninetales on tosi siisti Pokemon. Sitten kun vielä on se Rapidassi, niin on kyllä siisti juttu. Siisti juttu.